Hei vaan taas, minä tässä odotan leiriläisiä. Voi! Mai! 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 Moi Henriikka! Mä kävin käsirenkkauksessa! Hei kaikki. Okei, nyt minä jaan teidät ryhmiin. Ykkösryhmään kuuluu Raisa, Irma ja Ursula, ja loput ovat kakkosryhmässä. Nyt ykkösryhmä menee laittamaan huonetta ja petejä, ja kakkosryhmä tulee minun mukaan. Nyt ykkösryhmä menee laittamaan huonetta ja petejä, ja kakkosryhmä tulee minun mukaan. Tulkaa. No niin, Hertta-Maija menee Pojulla, Marietta menee Xonilla, Sinna menee Roosalla ja Helena menee Profalla, käykää hakemassa hevoset. No niin, nyt hypätään, ensin Roosa ja Sinna. Hyvä, ja nyt hyppää Proffa ja Helena. Hyvä Helena, ja nyt hyppää Marietta ja Xoni. Hyvin meni, ja vielä viimeisenä Hertta-Maija ja Poju. Oi voi sattuiko? Nouse. No niin, pienennetään vähän esteitä. Ja nyt te voitte hypätä. Ja sit kaikki kaartoon. Ja alas. Sitten ottakaa varusteet pois. Sitten viekää hevoset. Nyt voitte mennä pyytämään ykkösryhmän tänne. Hei, te teette tänään iltatallin. Okei! Hei tytöt. No? Vanhan tarinan mukaan tässä tallissa on joskus 1814-luvulla kuollut kouluratsastaja. Ja jotkut on kuulemma nähnyt sen täällä kummittelemassa. En
Mä usko. Uskotteko te nyt mua? Uskotaan. Niin se kummittelee siellä. Niin. Ei kannata enää ikinä mennä sinne. En mä uskallakaan enää mennä sinne. Mennäänkö nukkuu? Joo. Mut mä haluaisin sä muuttaa tallista valot. Ai niin. Onks meidän pakko mennä? Meidän on ihan pakko. Okei, mennään sitten. Voi ei. Mennään äkkiä. Nyt halukkaat saavat lähteä iltamaastoon. Ja nyt sellaiset, jotka eivät halua maastoon, voivat mennä takaisin mökkiin. Okei, nyt te loput voitte hakea toivehevoset. Nyt kun kaikki ovat valmiita, te voitte lähteä. Hahaha. Hei, mennäänkö kentälle hyppii esteitä? Joo. Mennään vaan. Joo. Hei, ottakaa mua! Laitetaanko tää vaikka tähän? Joo. Laitetaanko tää sit vielä tähän? Joo, laitetaan vaan. Tästä tulee kyllä niin hieno. Niin tulee. Mä voin ottaa täällä aikaa. Okei, mä tuun ensin. Okei. Ui, mun pitää aloittaa täältä. Sulla kesti tasan 2 sekuntia. Aika alkaa nyt. Ui! Sulla kesti tasan 1 sekunti. Sä et saa mua kiinni. Saapa. Et saa. Ei. Et saa. Saan. Et. Hyvä. Mikä hätänä? Öitä. Teidän koira on niin söpö. Mä olisin vielä nähdä sen joskus. Sillä on niin söpö nimikin.